Hei, helkkariin siitä edestä nyt. Tää menee helvettiin. Nimenomaan ilman paitaa, varsinkin Juho ja minä. Tässä on mun lounas. Oi vittu! Ai vittu! Onko karkki hyvä? Hei! Tää on vaan semmosia pätkiä, että mä otan niinku kuskia teekään sitä eteenpäin. Se on siistiä näköistä. Ei lähtenyt levy, ei. Nyt on se väli, että pitää heittää huumoria. Onko nyt se väli, että pitää heittää huumoria? Nyt pitää heittää taas bitch. No niin, lukkoon. Hei. Ei täällä mitään ole huippuja saada. Rumpali, basisti ja kitaristi, ne veti niinku sitä jatkuvaa jammailua siinä. Se lautta meni pikkuhiljaa lipu eteenpäin. Se oli ihan vitu hieno. Se on mun unelmani joskus päästä soittaa tuolla. Rokea lautalle. Erikoiskoe. Dollarin kuva! Tää vakuutus on sitten, jos tulee esimerkiksi kivessyöpä. Mutta kuka sanoo tissi? Soolo. Onko täällä kesälomalaisia, hiihtolomalaisia? Ihan tosi tarkkaan tää mikä vitsi. Se oli mennyt sinne lääkäriin, se oli ollut virolainen se lääkäri ja selitettiin, että Huonommalla kelillä on täällä. tuolla alla vähän jotain. Ei niitä väjyttyitä. Ota housut pois. Sitten se ottaa ne housut. Ja haise pahan! Nyt on hirveen nöyryy tässä saman. On siellä muutama asuntoa. Mitähän ihmettä täällä tapahtuu? Meillä on täällä tää kelkkasafari. Tuuliviiri yllättää lonkaron. Monelta se huomaamatta jää. Se kun on liikkumaton, on tyyli silloin sää. Hiukan se staalivähtää. Tuuliviiri verraton. Mun sydämeni on. Sinne molliin. Ja vittu. Danny soitti ennen meitä, kun soittiin Danin jälkeen. Ja. Ketkä? Danny oli Kimi Morjes, joo. Mikä ero se uusi rumpukokki oli? Kattamakkara. Se on muistisäännöt oltava ihmisellä. Tää on nyt niinku, on se helpompi sanoa, soita nopeita kakkamakkaraa. Soita nopeita vaikka, nopeita 4 biittiä, missä on basari 3. ja tokalla ja tosi vaikea silleen. Sellainen paksu kakkamakkara biisiä. Sellainen biisi, kun huipulla tuulee. Kadulla tuulee. Syöksy laskija, simpatun ripsireenaa nyt maan. Ja happipullo selässä täytyy olla tiet vaan koska paskatunki on huipulla laskuareenata. Joskus tokistoisinaan taas. Kello oli 3 kun hän kiljaisi. Hei baby liveihin mä menin. Fiilaan ja hölään ja rakastan vain. Fiilatena hölänten minä unasti vain. Kaduilla tuulee hiljaista siltaa. Kadulla tulee hiljaista siltaa. Meillä ei vaan ole paitamyyjää oikein. Niin sitä pahoinlasku ei tarvitse. Niin. Roudausaika.
Eli roading time. Niin. Se on englantia. Huomenna työpäivä. Kato. Hyvä mesta. Tiedättekö jääpä, työlintu on oikeesti aika kova. Se tossa. Ei pitäis olla sen lasta, millä vetäis, kun tämmönen helposti ryttyy. Niin. Uusi kalvo ja uusi karvo. Nyt se ei oo keskellä. Ei se nyt ihan suorassa oo. Dippadei, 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 dippadei. Tää näyttää ihan semmoselta Juhon talk showlta. Sillä on aina basso vaan kädessä. Välillä aina soittelee. Joo, mitäs sulla on niinku... Meillä on tänään vieraana Viljami. Vakiovieraana, se soittaa meille lueskaavaa. Elikkä sillä on laatikot hallussa. Bootsi teputtaa ihan hulluna tää raivolla. On letti välissä. Tää on ihan joku talk show meininki silleen. Juho haastattelija. Hyvin keksitty. Ei se osaa edes bluuskaa. Viljamilla on duidi. Niin on. Onko toi joku? No se nyt ihan CD kotona. Tolle itselleni sä. Onko se tarpeeksi kaukana? Se on siinä vittu, se on aivan saatana. Voi olla täällä sisällä suoraterä. Ehkä. Voi olla, ei. Tässä vähän tää väri muuttui tässä. Se koukku siitä sillä nätisti läpi. Sen jälkeen se menee Elementin varovasti. Kirja. Se kato, vittu joku noita tullaan tuolta pimeästä ja se jotenkin Johnei. Nyt se taas... Älä. Pelottaa. Tän sillä koukulla. Katsotaan. Toinen puu tulee toisesta päästä ulos. Se tulee toisesta päästä ulos sitten. Eikä tule. Eikö tule? Ei se tunne mistään päästä enää ulos. Juho. Koukulla vittu tätä saakku. Saiskohan sen saksilla, jos siihen tekisi ehkä alun tolla ja sitten silleen ihan pikkuhiljaa kokeillaan. Vedä pieni alku sillä joo. Joo, tää oli mun idea sitten tää saksihomma. Teipillä sitten sisäpuolelta silleen työntyä niinku silleen pakkeli. Näin on. Vähän se lohkeille. Nyt on mies tekee. Vedetään se sillä teipillä sitten. On ollut black cheese. Ei tää kyllä ihan suora. Vaikka ammattimies piti olla. No hyvä, että siis sisäänpäin lähtee karkuun, kun että ulospäin. Pääsen nyt piiloon tänne kulmakarvojeni alle. Mitä vittua? Niin, mä oon ihan uskomaton virtuoosi. Mä uskon, että sä yllät. Ei tässä ole kuin 6 minuuttia enää kuvausaikaa. No ei sillä vasta kun koko matka kuva.